Että siinä lukisi jotain Star Trek-kortteja tai tällaista. Joo, mutta tallentaa puhelu. Tällaista tuntuu olla, tietsä, poliisi tai salapoliisi. Kyllä. Sit päällä ja sitten nauhoita, tietsä, ihmisten puheluita. Kyllä, nimenomaan. Hei, mitä kuuluu? Olla alhamdulillah, kaikki hyvin. Ramadan in full effect. In full effect. Full effect, kyllä joo. Mä just sanoin jollekin tänään, että nyt kun on ollut joku 5 vuotta sellaista HC, Ramadan, kesäkuus, heinäkuus, toukokuus, niin tällainen huhtikuinen ysiltä paaston rikkoaminen ei tunnu enää missään. Tiedätkö? Niin, siis eka kertaa kuitenkin tsekkasi, että mä oon silleen, että no eihän se on niin paha. Että ysi oli rankka aika silloin 2-3 vuotta taaksepäin, koska siitä vielä pari tuntia eteenpäin. Kyllä. Aina. Kyllä. Mutta aloitetaan meidän show officially. Okei. Pistää tämän intron. Eli tosiaan tämä on Ramadan Radion yksi ohjelmista Pintaa syvemmälle Muttakin kanssa, tai with Muttakin. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja tänään meillä on vieraana Hundera Assefa, a.k.a. Yhteisön Ali. Meidän Yhteisön Ali. Mä en tiedä yhtään mitä odottaa. Let's see what happens. En mäkään, koska tää on Alin kanssa me ollaan tosi läheisiä kavereita ja meillä on aina tosi mielenkiintoiset keskustelut. Mä aina koen, että vaikka mä en olisi samaa mieltä, niin mä koen, että mä pystyn ymmärtämään. Ja hyvin, hyvin monessa asiassa me ollaan aika samaa mieltä. Ja ehkä yksi asia, mikä niin kuin yhdistää meitä ihmisinä, että me ollaan valmiit kuuntelemaan, tai pyritään siihen, että me ollaan valmiit kuuntelemaan toista osapuolta ja vaihtaa mielipidettä. Mut anyway, lyhykäisyydessä, jos sä oot osa Suomen muslimiyhteisöä ja sä et tiedä, ketä Ali on, niin sä et oo osa Suomen muslimiyhteisöä. Ali on yksi iso osa meidän yhteisöä ja iso kunnia ja tosi, tosi mukavaa, että Ali pääsit tosi lyhyellä varoitusajalla kuitenkin vääntämään podcastiin. Joo, joo. Siis nämä tällaiset esipuheet ja fanfaarit on aina hankalia. Aina hankalia, onneksi tumma mies ei voi punastua. Mä en tiedä, onko minkään kertonut sulle, mutta mä juttelin yhden Jemenissä opiskelleen niin kuin muslimioppineen kanssa ja sanoi, että Jemenissä silloin kun henkilöä kehutaan, niin just niin kuin oppineispiireistä on tapana sanoa ämin. Eli niin kuin pitää sitä kehua vähän niin kuin pyyntörukauksena ja duana, että et, niinku toivottavasti näin toteutuukin. Eikä siinä voi muuta sanoa kuin ämin. Mm-hmm. Ja siis toi on semmoinen aihe, mitä mä oon myös välillä pohtinut, että kun ihmiset ylistää niinku muiden edessä tai päin naama, että tää henkilö on hyvä tai eri hyviä ominaisuuksia tuoda esille, että jos joku on antelias tai ystävällinen tai niin edelleen, että miten siihen pitäisi niin kuin oikein suhtautua. Mulle ensimmäinen reaktio tulee silleen, että en mä oikeasti ole hiljaa. Tämä on ehkä tosi suomalainen piirre. Se on tosi luonnollinen ehkä myöskin, koska tosi monesti se on just silleen, että mä älä nyt viittiä. Kiitos ehkä. Niin ja sit mä puhuin, mä en muista kelle. Kenen kanssa mä puhuin, mutta mä kysyin just tällaista kysymystä, että mitä tällaisissa tilanteissa pitäisi sanoa. Se sanoi, että hei, kiitos, ja tuo on tosi ystävällisesti sanottu. Ja mä oon silleen, vilpitöin ja ehkä niinku aidoin tapa vastata sille, että oikeasti hei, kiitos, toi tuntuu tosi hyvältä. Miksi on niin vaikea myöntää asioita, miten ne on? Ymmärrätkö, mitä meinaan? Että on tosi kiva, että joku kehuu, mutta se on myös epämukavaa, koska ei tiedä, miten siihen pitäisi reagoida. Niin kyllä, kyllä. Suoraan vaan niin kuin tehdä silleen, miltä se tuntuu, että hei, tämä on tosi kiva, että sä sanoit noin musta ja tämä tuntuu hyvältä, kiitos. Ja ehkä osittain siinä on sellainen tietynlainen paine, että sun pitää olla hampu, sun pitää olla nöyrä. Sä et saa ottaa sitä vastaan sellaisen, että mä tiedän tämän asian tai et sä et saa niin kuin jopa edes näyttää minkäänlaista ylpeyttä siitä, että tämä toinen henkilö kokee sen olevan näin.
koska se on tietynlaisen ylimielisyyden merkkiä tälleen, mutta en mä tiedä. Jep, siinä toimii monta reverse psychology samaan aikaan, sit siinä menee niin kuin itsekin solmu, että miten tämä näyttäytyy ulospäin. Ehkä se on niin kuin monesti semmoinen asia, mitä me mietitään monissa asioissa. Todellakin. Tosiaan ensinnäkin mä haluaisin kysyä, no sä periaatteessa vastasit, että paastot on ollut ihan hyviä. Et ootko sä itse, käyt sä töissä nyt tässä samalla vai onko sulla lomaa? Joo, mä oon ollut duunissa ja en tiedä, ihmiset, jotka tuntee mut tai työ minä, niin tietää, että mä oon vähän sellainen, että työelämälle ja omalle henkilökohtaiselle elämälle ei ole juurikaan niin kuin sellaista rajaa, vaan töissä ollaan vähän niin kuin 24/7. Se voi olla uuvuttavaa, mutta se on mun mielestä myös ihan silleen palkitsevaa, että niin kuin työkään ei jossain vaiheessa enää tunnu työltä, vaan se on vähän niin kuin sellainen strategiapeli, jota pelaa siinä niin kuin jokapäiväisen elämän rinnalla tai samanaikaisesti sen kanssa. Et työt on tosi paljon, meillä on aika pieni lafka, mä oon siis Medipulssilla duunissa ja mä en tiedä, saako tuollaisia juttuja mainostaa täällä ohjelmassa, mutta joka tapauksessa shout out. Mutta siis pieni yritys, joka on kuitenkin tietyllä tapaa iso toiminta, on melko laajamittaista niinkin pieneksi yritykseksi kuin se on. Ja paljon tekemistä, pitkiä päiviä, työtä joutuu viemään himaankin toisinaan ja tehdä silleen viikonloppuisin, mutta silleen just rennosti ja ei silleen, että se uuvuttaa sitten, mutta sitten toisaalta on tiettyjä asioita, joita pitää tehdä, ja sitten toisaalta myöskin haluaa niin kuin ottaa kaiken irti ramadaanista, joten se yhtälö monesti merkitsee sitä, että joutuu leikkaa jostain, se on tässä tapauksessa hyvin monesti uni. Mutta sillä tietyllä tapaa niin kuin unikin on jollakin tapaa siunattu ramadaanin aika. Mä en tiedä, ootko huomannut, mutta ainakin mä nukun vaikka silleen pätkissä. Saatan nukua 2 tuntia siellä, 3 tuntia tuolla ja niin edespäin. Jos mä tekisin niin kuin normaalina vuoden aikana, niin kuin outside of Ramadan, mä tekisin jotain tollaista, niin mä olisin ihan sekaisin. Mutta jotenkin se state of mind, se mielentila, missä on Ramadanin aikana, niin se antaa mahdollisuuden tollaiseen niin kuin jonglööraamiseen. Että sä pystyt niin kuin... Ja sitten varsinkin myös paastonkin kanssa, että jos se on normipäiviä, milloin ei paastoja on syömättä puoli päivää, niin tuntuu ihan hullulta. Tuntuu, että niinku pyörtyisi sitten siihen, mutta sitten paastoaikana on aina silleen ihmettelee, että miten taisi mahdollista. Et tietyllä tapaa paaston aika myös osoittaa ainakin mulle henkilökohtaisesti ihmisen ihmeellisyyden ja sen miltei rajattoman kapasiteetin, jonka Jumala, niin kuin meidän uskomuksen mukaan, Jumala on luonut meissä. Et se on tosi hienoa mun mielestä, että näkee just tonne, että vitsi, normaalina päivänä sä huutaisit niin kuin armoa joskus 5 aikaa, jos sä et ole syönyt mitään since niin kuin aamuyö. Mut heikotus olisi ihan eri tasolla. Joo. Vaikka sä olisit juonut vettä siinä aina niin kuin pitkin päivin, silti tuntuisi tosi heikolta. Todellakin. Mutta tuossa tulee mieleen just sama juttu, mitä mulle kävi niinku armeijassa, kun oli sellaisia, tietenkään armeijassa ei jatkuvasti ollut semmoista niinku fyysistä rasitusta, mutta oli sellaisia niinku, kilpailuja tai testejä, missä vedettiin jotain rasteja läpi, että missä pisteytettiin parhaat pääs päivän ennen niinku lomalla ja niin edelleen. Ja sitten siinä, kun sä teet semmoista 24 tuntia putkeen, niinku jatkuvasti teet haastavia asioita ja lopuksi... Yeah. Niin kuin uitetaan vedessä ja tällä, niin mä muistan silloin, kun mä menin, niin kuin uin siinä, siinä oli tukkeja, niin piti vetää niin kuin veden alta niitä läpi silleen pujotella. Yeah. Niin, mulla tuli semmoinen slow motion ja sitten mä niin kuin katoin vaan, ja sit mä voisin kuvitella, että olisi joku leffas, ja sitten mä vaan, niin kuin, tiedätkö, kun leffas tapahtuu slow motionissa, kun sua yritetään upottaa ja sitten tuut vedestä. Mä oon silleen, niin kuin, mitä ihmettä mä teen mun elämällä, ja että mä pystyn tehdä tällaisia ja silti niin kuin jatkaa. Niin kuin mä olin ihan yllättynyt niin kuin löytää uusia puolia itsestään, kun tekee tosi haastavia ja vaikeita asioita. Varmaan samalla tavalla, kun käy haastavia asioita läpi elämässä myös. Ja silleen, toi oli ihan aikamoinen myrsky, että tostakin on päästy läpi. Ja noi on niin kuin tosi, siis sekä hyvät että huonot ajat on mun mielestä sellaisia kiintopisteitä, jotka pitäisi pitää mielessä niin kuin
omasta elämästä. Mä oon monesti sanonut eri ihmisille mun elämässä, että mua auttaa tosi paljon sellaiset moments of clarity, kai niitä voi kutsua, tai sellaiset niin kun hetket, jolloin mä oon oikeasti tuntenut vaikka yhteyden luojaan tai Jumalaan, tai silleen, että yhteyden jonkin rukoukseen, tai kun on lukenut Korania, tai siis ollut jossakin sellaisissa tapaamisissa tai tilaisuuksissa, jossa on niin kun tosi hyvä fiilis. Ne on auttanut vaikeina hetkinä. Samalla lailla just joku semmoinen vaikea elämänhetki, joka vahvistaa sua, niin sä pystyt katsoa taaksepäin, I went through that, mä selvisin tosta, joten kyllä mä selviin tästäkin. Ja sitten toisaalta myös positiivisetkin hetki, että silloin kun on matalalla, niin ne tajuu, että hei, on, kyllä niitä hyviäkin hetkiä on ollut, ja vaikeuksien jälkeen tulee helpoutta. Joten helpoutta, noi on hyviä juttuja. Hei, mä mietin tosta, että myös tätä podcastia seuraa, tai mä toivon, että seuraa sellaisia ihmisiä, jotka ei ehkä kuulu mihinkään uskontoon tai ei usko Jumalaan tai haluaa oppia niin kuin muslimeista tai tietää, mitä muslimit tekee, niin mä mietin vaan sitä, että sä oot ollut kuitenkin aina uskovainen siinä mielessä sun elämässä, että Ali on käännynnäinen muslimi, että ei ole syntynyt niin kuin muslimiperheeseen, niin onko sulla aina ollut sellainen, että sä oot uskonut Jumalaan kuitenkin, se on ollut? Ja miten sä pystyisit, niin, no käydään toi keskustelu ekaksi, että oot sä aina uskonut Jumalaan vai onko sulla ollut hetkiä silleen, että I'm not really sure? Kyllä mä siis ainakin pakko sanoa, että niin pitkään kuin mä muistan, ehkä niin kuin ensimmäiset sellaiset tietoiset ajatukset jostakin Jumalasta, luojasta, mä muistan ehkä joskus silleen niin kuin teini-ikäisenä. Et kyllä mä niin pitkään kuin mä muistan, siis varmasti aikaisemminkin, mutta se on ollut ehkä semmoista tiedostamattomampaa, että niin kuin puhutaan jostain 13-14-vuotiaasta, silloin mä muistan niin kuin aikaisimmat. Kyllä mulla on aina ollut sellainen usko johonkin suurempaan voimaan. Mä en ole ikinä ollut aktiivisesti ainakaan kieltämässä luojan olemassaoloa. Mulla ei ole ikinä ollut edes sellaisia, että totta kai sit jos puhutaan siitä, että jotain niin kuin tiettyjä teologisia kysymyksiä tai jonkin uskonnoppia. Totta kai niin se nyt on eri asia, mutta sellainen niin kuin Jumala käsitteenä. Jumala käsitteenä on kyllä ollut niin pitkään kuin mä muistan. No, miten sä puhut tuosta yhteydestä, niin miten sä pystyisit kuvaa sitä? No, mä halusin ennen kuin mennään siihen, niin sanoa mun oma kokemus. Musta tuntuu, että ensimmäiset niin kuin semmoiset käsitykset Jumalasta tai semmoinen niin kuin usko siihen, mulla on tullut just, että on ollut jossain pulassa joku hätä, tai joku semmoinen, kun on lapsi, ollut joku hätä, niin sit on vaan aina silleen, että okei, varmaan Jumala kuuntelee mua, ja sitten niinku rukailee ja pyytää ja toivoo, tietsä, niinku hyvää ratkaisua tai lopputulosta jostain asiasta. Olkoon se semmoinenkin asia, että sä oot yksin kotona ja sä pelkäät olla yksin ja sit ootat vaikka, että isä tai äiti tulee ja sit niinku itkee siinä ja sit niinku ei, kyllä Jumala lähettää jonkun, tietsä, niinku tommonen ajatus. Musta tuntuu, että se on niinku ollut semmoinen vahva connection niin kuin lapsuudesta oli. Mitä haluatko kommentoida tätä asiaa? Joo, tai siis yleisestikin mun mielestä, niin kuin sen takia ihan sanotaan myös, että ihmiset, jotka on vähäosaisempia, niin niillä on monestikin vahvempi niin kuin sellainen sitoumus kautta niin kuin conviction, vakaumus, niin kuin uskonnollinen vakaumus, just sen takia, koska he kokevat, että heillä ei ole niin kuin raha ei auta heitä, niin kuin, että heillä ei ole muuta auttajaa kuin Jumala. Ja tosi monesti, niin kuin Koranissakin toi teema monesti niin kuin toistuu, että silloin kun ihmiset on vaikka just myrskyn keskellä meressä, niin who you gonna call out to? Ketä sä kutsut siinä vaiheessa? Niin kuin, silloin kun massi ei enää auta sua, silloin kun sulla ei ole enää connectioneja, joille sä pystyt soittaa. Sanotaan, että niin kuin sä toivottaa ihmeitä silloin. Niin, sä toivot ihmeitä, että niin kuin, oli se sitten ihmeitä tai jotain niin kuin guardian angel, mutta se on joku yliluonnollinen voima joka tapauksessa. Mä muistan, että sellainen, kun mä oon ollut, tiedätkö, vaikka jälki-istunnossa, niin mä toivon, että opettaja unohtaa kirjoittaa joku viesti, tiedätkö, tyyliin mutsille. Kyllä. Jotain tollaisia. Siinä on aina tietynlainen sellainen jotain sellaista yliluonnollista. Että semmoinen, niin kuin, mä ainakin
ymmärrän tuon sellaiseksi, että me ollaan jollakin tapaa ihmiset on hardwired. Meillä on tietynlainen, niin kuin, me palataan aina johonkin sellaiseen, olisi joku näkymätön tai joku semmoinen voima. Mut sitten se ei saa kuitenkaan olla vain sitä tietyllä tapaa. Et niin kun, mun mielestä toi on yksi taso. Et silloin kun sä oot vaikeuksien edessä, silloin kun sä koet, että sulla ei ole ketään muuta. Mutta entä sitten, kun kaikki menee hyvin? Mä oon niin kun viime aikoina, kun tietyllä tapaa esimerkiksi vaikka taloudellisesti on mennyt hyvin, niin mulle semmoiset niin kun tietynlaiset tunteet siitä, että mä pystyn vaan sanoa alhamdulillah, mä pystyn vaan sanoa, että kiitos Jumalalle, ylistys kuuluu Jumalalle, että niin kuin asiat menee hyvin. Niin jotenkin se niin kuin se tietynlainen tyyneys ja rauha ja kiitollisuuden tunne, mikä on, niin en mä tiedä, se on mulle niin kuin itsessään merkki. Tollaset niin kuin yhteydet, tollaset tunteet, tollaset mitä mä sanoin alussa, moments of clarity, tietynlaiset niin kuin selkeyden hetket, niin ne on mulle ainakin sellaisia, jotka edesauttaa mua elämässä, mutta sitten myös niin kuin, mahdollistaa mulle sellaisen tietynlaisen yhteyden tunteen luojaan. Toi on hyvä pointti, okei, on yhteydessä Jumalaan, on jonkinlainen suhde siihen. Nyt jos mun suhde Jumalaan on aina silloin, kun mä oon liemessä tai mä tarvitsen apua, silloin mä huudan Jumalaan, mutta sitten kun kaikki on hyvin, se on melkein sama kuin, että olisi joku ystävä, jolle aina soittaa, kun menee huonosti tai tarvii apua, tarvii rahaa, tarvii jotain. Ja sitten kun asiat menee hyvin, niin sitten ei soita tai ei pidä minkäänlaisia yhteyttä. Se on jotenkin tosi yksisuuntainen suhde. Right. Ja tosi niin kuin tietynlainen riippuvuussuhde ja ehkä myös niin kuin mitä sä puhuit noista toisista on erilainen, että silloin kun kaikki menee hyvin ja siltikin kokee tarvetta, mutta eri tavalla olla yhteydessä Jumalaan. Ja niin kuin mun mielestä islamilaisessa perimätiedossa on sanottu, että muista tai niin kuin ta'arrafa ala Allahi firrahaa, että niin kuin tunne tai tutustu luojaasi tai Jumalaan helppouden aikana, niin hän muistaa sinua vaikeuksien aikana. Niin se on just ehkä semmoinen tietynlainen litmus-testi, että niin kuin, mikä se meidän ajatusmaailma on silloin, kun kaikki menee hyvin. Koetaanko me, että joo, kaikki menee hyvin, minä sain tämän aikaan. Tämä on mun aikaansaannosta. Vai omavaraisuus. Exactly. Mä oon omavarainen mun omiin tekemisiin. Exactly. Tosta tuli sitten vaan mieleen, sori. Jotkut niin kuin, ihmiset taas ajattelee toisinpäin, että kun tulee vaikeita aikoja tai tulee jotain asioita, mitkä ei mene niin kuin, suunnitelman mukaan, että Jumala varmaan rankaisee mua. Tiedätkö, me meinaan? On taas semmoinen, niin kuin, että jotkut melkein fantasioi. Me ihmiset fantasioidaan erilaisia asioita johtuen meidän persoonallisuuksista ja meidän niin kuin aivokemioista ja niin edelleen. Mä en koe itse, että on tervettä ajatella, että joku rankaisee sua, joka on niin iso ja suuri, että sä et voi edes tehdä sille asialle mitään. Niin mun mielestä on vaan hyvä ajattelumalli. I see where you're coming from. Toisaalta niin kuin omassa henkilökohtaisessa elämässä, silloin jos mulla on vastoinkäymisiä esimerkiksi, niin mä monesti kuitenkin sit ajattelen, että okei, mitä asioita mä voisin tehdä paremmin, jotta nämä vastoinkäymiset ei ehkä tulisi. Joskus ne on suoraan liitoksissa siihen vastoinkäymiseen, että okei, nyt mä mokasin tämän jutun ja näin kävi, what can I learn from this? Mutta sitten myös ihan joskus niin kuin sitä syy-seuraussuhdetta ei välttämättä aina näe. Sitä on ihan hyvä miettiä, että okei, nyt tuli tämmöinen ihan puskien takaa tällainen vastoinkäyminen. Did I do anything to deserve this? Se ei ole mun mielestä sama kuin mistä sä puhut. Että niin kuin tietyllä tapaa niin kuin jotenkin vaivutaan epätoivoisesti
toivoon ja sanotaan, että aa, Jumala rankaisee mua tästä, kun mä oon tehnyt sitä, tätä ja tota. Mut pikemminkin mä ehkä niin kun näen sen sellaisena nöyryytenä just, että ehkä mä niin kun ansaitsenkin jotain tästä. Ja sitten myöskin sekin käsite meidän traditiossa, että jos mä oon kärsivällinen nyt, niin tämä on myös niin kun anteeksiannon mahdollisuus. Mä saan mun aikaisempia tekoja anteeksi, jos mä oon kärsivällinen nyt tämän vastoinkäymisen aikana. Mm. Niin mun mielestä niin kun, it's like a conglomerate or a combination of all of those. Niin kun se on niin kun kaikkien noiden tuntemuksien yhdistymä. Niin. Joo, tuossa on kaksi eri... Siinä on niinku kaksi aspektia ja ne on vähän erilaisia. Niin, ja siinä vaiheessa sitten, kun se niin kun itsensä syyttäminen tai tällainen johtaa sellaiseen epätoivoon vaipumista tai sille, että susta tulee vaan pessimistinen ja sä näet kaiken negatiivisessa valossa, niin sitten mä näen sen ehkä problemaattisena ja ongelmallisena. Mutta siinä pitää olla sellainen hyvä tasapaino. Exactly. Ja semmoinen, niin kuin, että okei, mä oon tehnyt asioita huonosti tai väärin, että mä oon jossain tietyssä tilanteessa, sanotaan, että mä oon valehdellut monelle ihmiselle, että monta ihmistä suuttuu mulle samaan aikaan, niin joo, se on mun syy ja tää on se niinku palkka periaatteessa, mitä mä saan siitä, että mä valehtelen, mutta sit mitä sen jälkeen ja niinku muu vaikka, että okei, tää oli se syy, että mä oon tällaisessa tilanteessa, koska mä olin valehdellut. Just. Sitten joku ottaa tämän out of context ja sitten sanoo, että mä valehtelen. Mut anyway, me oltiin myös puhumasta siitä connection with God. Miten sä kuvailisit sen, niin kuin yli, tai silleen tossakin on varmasti monta niin kuin layers ja monta eri tapaa saada sitä yhteyttä Jumalaan, mutta mikä tämä Ramadan connection of God, tai se mitä sä oot kokenut tässä lähiaikoina, oletan, niin kerro vähän sitä, pystytkö sä jotenkin kuvailla sitä, mikä se on, millainen se on fyysisesti, millainen se on, niin kuin ihan sama, miten, niin kuin sanavapaa niin sanotusti. Jollekin siis henkilölle, joka ei ole kokenut aikaisemmin tätä, tai ei koe hirveästi. En mä tiedä, siis no ehkä niin kuin sellainen selkein, nyt Ramadaniinkin liittyvä, jotenkin mä, ne mun kokemukset paastoamiseen liittyen, voidaan kiteyttää ehkä siihen, että silloin kun ihminen jättää sellaiset NS-lihalliset halut, että puhutaan niin kuin just syömisestä, ylensyömisestä, just ruoan ja juoman jättämisestä ja sitten just vaikka jonkun niin kuin vähentää vaikka niin kuin media consumption sitä, että katsoo paljon just jotain on sosiaalisessa mediassa vaikka, tai käyttää sosiaalista mediaa tietyllä tapaa, tai katsoo, niin kun just jättää niin sanotut maalliset asiat, jos niitä voi niiksi kutsua, niin kyllä sen huomaa, että se vahvistaa sielua. Se vahvistaa jotain sellaista tietynlaista todellisuutta ihmisessä, joka ei perustu niin kuin tähän ruumiiseen, joka ei perustu tämän ruumiin vahvuuteen, vaan johonkin tietynlaiseen hengelliseen. Joten sen tuntee sellaisena tietynlaisena kirkkautena sydämessä, mielessä. Totta kai siihen varmasti liittyy myös fysiologisesti, fysiologisetkin asiat. Ei ole sellaista niin kuin, aivosumuutta tai miksi sitä nyt kutsutaan, tiedätkö, joka niin kuin vaikka prosessoitu ruoka tai tietynlainen syöminen aiheuttaa. Mutta sitten samalla myös se, että niin kuin keskittyy tiettyihin asioihin sen paaston aikana, niin kyllä sekin, se luo tietynlaisen yhteyden, se luo tietynlaisen tyyneyden, rauhallisuuden sun sydämessä, sun jokapäiväisessä elämässä. Niin nämä on ehkä ne yhteydet, joita niin kuin viime aikoina on huomannut. Monesti mä oon huomannut parina ramadaanina, mulla on saattanut olla tosi, mä oon saattanut voida fyysisesti pahoin tai mulla on jopa niin kuin henkisesti on ahdistusta tai jotain tällaista, mutta siis ramadaanin aikana se lähtee niin kuin pari päivää, you're all good. Varmasti siihen, niin kuin mä sanoin, liittyy myös just se fysiologinenkin aspekti, niin kuin paastoaminen on muutenkin, vaikka sitä ei tekisi ns. Uskonnollisella intentiolla, aikomuksella, niin sehän on
erittäin, erittäin terveellistä. Mutta sitten kun Ja. siihen vielä yhdistää sen, niin sitten ollaan hyvässä paikassa. Mä olin selittämässä paastoa tai ramadania yhdelle henkilölle. Se on tosi peruskantaväestö suomalainen niin kuin nuori mies. Ja sitten mä sanoin silleen, että niin kuin, että tämä on vähän niin kuin uuden vuoden lupaus, mitä kaikki muslimit noudattaa kuukauden ajan. Tietty sääntö. Tietysti ihmiset tekee semmoisia tiettyjä muutoksia, että okei, kyllä. Kuukauden Tipaton tammikuu. Tipaton tammikuu, sokerit on, ettei lisää niin kuin mitä sokerit ekstra on syyskuu. Joo, tai se lihat on maaliskuu, onko se, en mä tiedä. Mut siis ihmiset tekee tällaisia erilaisia niin kuin lupauksia, ja yksi niistä syistä on just vahvistaa itseensä tai tehdä uusia muutoksia tai tällaisia. Niin mun mielestä silleen, että jos ei mietitä myöskään uskonnollisessa näkökulmassa, niin kuin, tämä on niin kuin hieno niin kuin systeemi, mitä me ihmiset voidaan, tai se on niin kuin mun mielestä, niin kuin me puhutaan niemaa, tiedätkö, niin kuin blessings tai niin kuin siunaus, että meillä on tällainen niin kuin rakennuttu mekanismi, joka pakottaa meidät, tai sille tietyllä tavalla pakottaa, tai sille, että kun kuuluu johonkin uskontoon, että on tällainen systeemi, mistä voi, niin kuin, vaikka ei tietäiskään tai olisi tietoinen näistä asioista, niin pystyy niin kuin hankkimaan uusia toimintamalleja tai testaa omaa hyötyy. Vahvuutta tai lujuuttaan tietyllä tavalla kyllä. Näitä asioita. Näinhän miten se sitä, on, näinhän se on. Miten tämä korona, Ramadan, any thoughts on that? Tai miten sä olit ajatellut ennen kuin Ramadan alkoi, nyt kun on COVID-Ramadan going on, tiedätkö, what's up, niin kuin, any thoughts on that? Joo, no siis totta kai perusjutut moskeat on kiinni, ei voi mennä rukoille salatut tarawih, niin kuin iltarukouksia, jotka rukoillaan yleisesti seurakunnassa. Siis niin kuin, ihan jos mennään vähän pari askelta taaksepäin, niin COVID-hän on vaikuttanut mun elämään melko vähän, koska meillä on tosi pieni toimisto. Mä oon mennyt pretty much normaalisti duuniin ja sitten ei ole vaikuttanut, totta kai se on vaikuttanut meidän operaatioihin yrityksessä, mutta sitten niin se on ollut vaan hieman tiukempaa se työtahti oikeastaan. Niin, mulla ei ole ollut sellaista hengähdystaukoa niin kuin monella muulla, jolloin on vaikka lomautettu tai työt on vähentynyt ja on joutunut olemaan himassa pitkiä aikoja. Niin I can't really relate, en pysty samaistumaan tuollaisiin juttuihin, mutta sitten totta kai nyt kun mietitään Ramadania ja covidia, niin totta kai tässä on on viettänyt paljon enemmän aikaa himassa, on rikkonut kaikki paastot kotivään kanssa yhdessä. Toisaalta mä oon ollut sit myös duunis pitkiä päiviä, niin ei ole kuitenkaan pystynyt niin paljon osallistua kaikkeen kotona just sen takia, koska on ollut duunissa ja joutunut tehdä baksia. Mut onhan tämä erilainen, jos miettii. Että Ramadanissa oli tietty rytmi, sä rikot paaston, sä oot vähän aikaa himassa, sä met moskeijaan, sä tuut kotiin. Ehkä sä jäät fajiriksi moskeijaan kesässä varsinkin, sit sä tuut kotiin. Ja siinä on se tietynlainen rytmi. Nyt on joutunut vähän niin kuin keksiä osan pyöristä ainakin uudestaan. Siitä on tullut niin kuin moskeissa käyminen. Siinä on vain jotain, kun kaikki tulee, kaikki on niin omissa maailmoissa tietyllä tavalla, että kaikki keskittyy itseensä, mutta kuitenkin yhdessä. Siinä on erilainen se atmosfääri niin sanotusti. On. Sitten kotona kuitenkin, koti on semmoinen, missä sä teet sun kaikki normiaskareet, sä elät siellä. Mä en mitenkään silleen sano, että se on huono, se on omalla tavalla erilainen, että sä teet sitä kotona. Että se on tietynlainen turvallinen tila, mutta sitten niin, että et se vie semmoisen tietyn elementin siitä pois. Se ei ole sama asia, se on vähän erilainen. Mitä tiettyjä mieltä asioita, mitä voi himassa tehdä, on just silleen, että on tietty paikka, jos aina rukoilee ja vaikka niin kun, sisustaa sitä tietyllä tapaa tai koristaa sitä mestaa tietyllä tapaa. Ja silleen, niin että pyrkii tekemään siitä hetkestä kuitenkin erikoisen. Et sulla on vähän niin kuin se message, että sulla on se moskeja siellä himassa. Että tollaisia juttuja voi tehdä kyllä. Se on tosi hyvä ja se on myös semmoinen asia, mitä, että jos olisi tarpeeksi iso kämppä vielä, että pystyisi oikeasti
siunaa semmoisen tietyn paikan sitä varten, koristele sen tietyllä tavalla arabialaisesti tyylisesti, niin se olisi tosi nastaa. Mitä sä luulet, että miten me vietetään ID nyt? What's gonna happen? Saattaa mennä Zoom-iidiksi. Saattaa mennä Zoom-mailuksi. Nyt me dikkaan tuota iidistä puheen ollen, me dikkaan tuota teidän niin kuin bangladeshilaisyhteisössä, kun on se house hopping meininki, että mennään talosta toiseen, safkataan, se on kyllä kiva. Mä oon ollut pari kertaa messissä ainakin niin kuin osassa legiä, niin kuin, niin kuin en ole tullut koko kierrosta, mutta se on ollut makeeta. Se on mun mielestä hieno tota... Se on tosi yhteisöllinen. Se on tosi niin yhteisöllinen, tapa. Hieno traditio, hieno perinne. Sekin saattaa jäädä väliin tänä vuonna nyt tota, mut sit niin kuin kotona mun mielestä niin kuin tää sille tässä nyt katso, tietysti on tosi kiinnostavaa myös, että jos miettii näitä isoja vaikka perinteisiä ns. Suomalaisia juhlia, joulu, pääsiäinenkin, niille, jotka sitä niin kuin isommin viettää, niin on kuitenkin pitkälti sellaisia hartaita hetkiä kotona. Tiedätkö, hiljentymisen hetkiä, juhlan aikaa totta kai, mutta sellaisia niin kuin hetkiä himassa vietetään perheen kanssa. Niin tiedätkö, ja kyllä monesti iidiäkin vietetään. Mutta täällä Suomessa on kuitenkin vähän sellainen itis-traditio, tiedätkö, itiksessä, niin sekin on hyvä mun mielestä, että vähäsen niin kun tuodaan sitä kotiin ja pystytään vähän niin kun luomaan sellaista niin kun kotiperinnettä iitiksi. Ja toihan just siinä, että niin kun puhuttiin hyvän ystävän kanssa, että jos ihmiset... Ei, mitä yksinäisempi on ja mitä vähemmän niin kuin näkee muita ihmisiä, sitä vähemmän sä laittaudut ja sitä vähemmän sä niin kuin pidät itsestä. Niin, ja siis osa sitä itis-juttua, että sä pistät hienot vaatteet ja sä käyt vähän niin kuin näyttäytymässä ja sä katot muiden vaatteet ja sitten sä kehut. Niin kuin se on sitä, mitä me tehdään. Sanotaan, mitä me sanotaan sille. Niin. Keeping up appearances. Et toi on mitä mä pelkään, että jos se on vaan kotona, niin sit on melkein niin kuin puoli kotivaatteet. Niin, silleen, Kyllä mä kelasin oikeasti pukeutua iidiksi, no matter what, tiedätkö, vaikka rukoilisi iidin kotona, iidrukous perheen kanssa, mutta silläkin on, tiedätkö, ykköset päälle, itse iid, tiedätkö, loppujen lopuksi, niin kuin, joo, toi on osa sitä, mennään, you know, näyttäytyy, tsekkaa ihmisiä, moikkaa frendejä, mutta sitten kuitenkin, tiedätkö, iidis iid. Niin, ettei anneta sen niin kuin masentaa tai vähentää niin. Sitä nautinnon pitoa niin sanotusti. Eikä anneta sen olla kuitenkaan se ainut syy, minkä takia me pukeudutaan ja tehdään niin, näitä juttuja. Niin, se on totta. Mutta sitten mä mietin tuota house hopping ja tällaista, niin kuin siitä tuli vaan mieleen, että miksi on, mitä siinä tapahtuu niin kuin behind the scene, että sä avaat sun ovet kaikille. Kyllä. Se on jotenkin vapauttavaa, että kaikki tulee, kaikki menee, tiedätkö, kaikkiin mennään. Ja sit se on melkein niin kuin, että koti on kuitenkin tosi intiimi alue. Ja sit kun sitä, niin kuin kaikki on siivonut ja silleen, niin kuin, että kaikilla on niin kuin, mukava olo, niin sanotusti kutsuu ihmisiä sisään ja sit vaan mennään. Ja sit eletään siinä hetkessä. Se on vähän niin kuin silleen, että sä elät siinä hetkessä, sä et mieti paljon ihmisiä täällä, sä et mieti mitään. Ja semmoinen tietynlainen turvallisuusvapaus, mun mielestä siinä on osana sitä, sä meet koko ajan niin kuin uusiin, tai voi olla, että ne ei ole uusia sulle, tai sitten on uusi kämppä, sä meet sinne, että okei, täällä asuu tällaiset, okei, nämä tekee tällaiset, niin kuin, että se on, it's an adventure, tiedätkö, jokainen talo on erilainen, jokainen biryani maistuu erilaiselta, tiedätkö, niin se on niin kuin semmoinen elämys, ja kyllä. Tuo on oikeasti silleen, kun miettii, niin kuinka moni pystyy, tai kuinka moni Suomessa jopa niin kuin edes nauttii tällaisia hetkiä. Että joku olisi varmaan valmis maksamaan rahaa, että pääsisi, ne on monen ihmisen kotiin vaan syömään ne saman päivän aikaa. Joo, ehdottomasti. Siis noi on erittäin arvokkaita, mutta tänä vuonna se on varmaan vähän erilaista. Ja sitten niin kuin se maistuu kaksi kertaa paremmalta se biryani, tiedätkö, seuraavana iidinä. You know? Hei, mun puolesta sä saat mennä muiden kotiin, tietsä, like, look, if you're asking the permission, I just granted it. Mitä mieltä, mut kuitenkin tämän covidin aikana on syntynyt niinku hyviä ja kauniita ratkaisuja myös, esimerkiksi tämä Ramadan radio.
Mm-hmm. Mitä mieltä sä oot siitä, kun sä kuulit ekaa kertaa, että tällaista tehdään? Sä olit kuitenkin, me ollaan siinä samassa chattiryhmässä, missä klasiteltiin. Ei siis, pakko sanoa niin kuin tällaisena numu-veteraanina, että tuntuu tosi hyvältä nähdä, että numu voi hyvin. Live and kicking, tiedätkö? Uusia innovatiivisia ideoita, aloitteita, projekteita, tempauksia. I mean, se on siis ketä vaan, joka on ollut mukana luomassa jotain niin kuin toimintaa, liikettä tai jotain tällaista, haluaa nähdä, että se jatkuu se toiminta myös sen jälkeen, kun on astunut pois siitä niin kuin ihan aktiivisimmasta niin kuin roolista tai niin kuin vaiheesta siinä organisaatiossa. Niin tämä Ramallan radio on siis niin kuin vaan osoittanut mulle ja vahvistanut just tota fiilistä. It's one of its kind, niin kuin truly ainutlaatuinen juttu. Ihan älyttömän hyvä. Mä tein tosta jonkun FB-postauksenkin, että mä oon vaan niin kuin uhkun ylpeyttä ja niin kuin sellaista tietynlaista niin kuin myös kiitollisuutta, että tällainen on. Koska joo, covid-aika on tullut kaikenlaisia erilaisia yhteisöllisyyden tai yhteisöllisyyttä lisääviä tempauksia tai toimintoja, tekoja ja niin edespäin. Ja tämäkin varmasti saa jotkut muslimit Suomessa tuntemaan, että ne on lähempänä muita muslimeja kuin ikinä koskaan aikaisemmin Ramadanin aikana, koska joku saattaa asua vaikka jossakin syrjäisessä seudussa, jossa ei ole muita muslimeja, mutta sitten sä pääset kuuntelemaan niin kuin joka päivä tyyliin erilaisia podcasteita ja radio-ohjelmia ja niin edespäin, niin se mahdollisuus interaktiivisuuteen, niin sitä ei välttämättä aikaisemmin ollut. Musta tuntuu, että yhteisö on päässyt niin kuin next leveliin, tai semmoinen next level alkaa, semmoinen tietynlainen, tiedätkö, ennen tätä Ramadan radioa, me oltiin tietyssä pisteessä, tämä Ramadan radio niin kuin määritti, tai tiedätkö, mitä tarkoitan, me ollaan kehittynyt. Se loi uuden standardin, sitäkö se tarkoitat? Ei välttämättä ihan standardiin, mutta silleen, että me ollaan nyt aloitettu next level tai semmoinen eri leveli. Tiedätkö? Nyt me tehdään eri levelin asioita ja tämä on vasta alkuun. Alkuun sille. Kyllä se voi ehdottomasti tollaiseksikin mieltää. Joo, siis joo. Ja mitäs kaikkea muuta niin kuin tämän aikana? Totta kai kaikkea ruoka-apua ja mitäs muuten? Nyt on nyt semmoinen pieni sneak peek. Nyt on tulossa tällainen ruokajakelu, joka niin kuin tehdään hoitajille ja hoitohenkilöstölle Helsingissä. Niin kaikkea tällaista hienoa yhteisöllisyyttä lisäävää ja solidaarisuutta, niin kuin solidaarisuuden osoituksia. Niin on se tosi hienoa, että tällainen pandemia tai tällainen tietynlainen katastrofi tuo kuitenkin ihmisissä niitä hienoja elementtejä niissä esiin. Sulla on oma ohjelma tai sä oot mukana joistain niistä ohjelmista, mitä siellä Ramadan radiossa tapahtuu. Kerrotko vähän lisää siitä? Joo, sekin tuli aika extempore, vähän niin kuin tämä sun haastattelupyyntö oikeastaan saman päivän, tuossa pari päivää sitten perjantaina. Yksi näistä aktiivisista henkilöistä nähdä, joka siis tätä Ramallan radiota on ollut suunnittelemassa, niin kysyi, että lähtisit sä resitoimaan Suurat el-Kahf on siis Koranin 18 luku. Ja se luetaan yleensä perjantain kunniaksi tai perjantaisin luetaan. Ja sanoin, että joo, totta kai. Se onnistuu. Mä en ollut vielä silloin perjantaina lukenutkaan mun kähviin. Mä ajattelin, että okei, sen voisi hoitaa siihen samalla. Sitten mä ajattelin, että olisi hyvä ehkä lukea käännöskin sille luvulle. Se lähti vähän niin kuin valmistautumattomana, tai mä lähdin valmistautumattomana liikkeelle, mutta ihan ok sitten varmaan tuo. Mitä tuleeko nyt jatkossa lisää suuria
samalla. Mä en ole yhtään jutellut. Mä en tiedä mikä idea pitää vähän keskustella varmaan. Jos sille on tilausta, niin kyllä varmaan jotain on mahdollista järjestää. Ja siis myöskin jos jotain muita halukkaita on, jotka haluaisi. Meillä on täällä yhteisössä nuoria miehiä sekä naisia, jotka on opiskellut Koraniin, niin jos ne haluaa kontribuoida tähän, niin se olisi mun mielestä tosi hienoa. Se olisi just makea, että yhdistää resitointia, resitaatiota ja niin kuin käännös. Tietyllä tapaa voisi sanoa, että joo, resitaatioita on paljon kauniimpia ja hienompia saatavilla, ja miksei vaan käytetä niitä, mutta jotenkin mä tykkään siitä orgaanisuudesta, että okei, joo, pitää olla tietty, että ei ehkä ihan kenen vaan pidä resitoida, jos ei niin kuin laisinkaan osaa resitoida, niin kuin on air, niin että totta kai niin kuin harjoitusmielessä totta kai se olisi hienoa myös on air, mutta se on hienoa myös käyttää kotikutosia resitoijia tai semmoisia niin kuin meidän homemade veli ja sisko, jotka osaa resitoida Koran. Niin kuin sanoit, että siinä on semmoinen tietynlainen orgaaninen aspekti siinä. Se on vähän niin kuin, että ei me niin kuin seurata, niin että me voitaisiin niin kuin Mekan ja Medinan moskejoiden niin kuin imaamien niin kuin perässä rukoilla, vaikka joku tarawi, niillä on kauneimmat äänet ja tälleen, mutta ei me mennä meidän omiin moskejoihin. Niin, ja siis tuossa tuli vaan mieleen, että se on vähän niin kuin, että jos sä teet like donitsin, kotona teet donitsin, siinä on niin kuin, se ei ole täydellinen siinä mielessä. Siinä on enemmän sellaisia virheitä, ei virheitä, mutta siis se ulkomuoto, se koostumus, se on oma juttu, sä et saa sitä kaupasta, se mitä sun naapuri on tehnyt. Niin, ja monesti kun kuuntelee esimerkiksi Koranin resitaatiot Spotifyssa tai missä tahansa YouTubessa, niin se on vähän niin kuin, että ottaisi kaupan hyllystä jonkun Fatri Sinisen. Et se on se aina sama. Siinä on aina käytetty samaa reseptiä. Se melkein vaikuttaa tosi massatuotannolta tietyllä tapaa, ymmärtämme meinaan. Ja sitten on tietyt resitaatiot, mitkä on niin kuin tosi massatuotantoresitaatiot. Ja resitaatiossa ei ole mitään ongelmaa ja varmasti resitoi paremmin kuin minä. That's not the point. Mut sitten kun kuulee vaan aina tiettyjä samoja, niin sitten siihen vähän niin kuin tottuu tai tietyllä tavalla, että ei tule enää samalla tavalla, se ei käy. Mutta kun joutuu kuunnella sellaista, tai kun kuuntelee sellaista resitaatiota, mistä ei ihan varma, että miten se ääntää tämän kohdan. Aha, se veti noin, se veti tollaisella flowlla. Ja okei, miten se vetää ton kohdan. Tiedätkö, niin kuin sitä odottaa vähän enemmän mielenkiinnolla, mutta me halutaan vaihtua. Ehkä se on myös niin kuin osa meissä ihmisissä. Kyllä, joo. Tuli vaan mieleen, tuleeko sulla mieleen mitään kehitysehdotuksia tälle Ramadan radiolle, tai tuleeko sulle jotain, niin kuin, mitä se voisi olla tulevaisuudessa? Sanotaan, että budjetti, niin sulla olisi sellainen budjetti, että sä et joutuisi miettimään, että mihin sä pistät rahaa, niin mitä sä tekisit tälle, jos sä olisit tämän vetäjä? Nyt kun tää on lähtenyt näin hyvin käyntiin, niin siis mä ehdottomasti koen, että tälle toiminnalle pitää pitää joka tapauksessa saada. Joka tapauksessa pitäisi saada ihan jatkuva rahoitus tuleville vuosille, että tässä tulisi niin kuin juttu, Ramadan Radio, ja että sillä olisi tuottaja tai tuottajia, jotka siis niin kuin lähtisi ihan kuukausia aikaisemmin suunnittelemaan, tekee hienon niin kuin suunnittelun siihen, niin kuin aletaan panostaa äänenlaatuun, voidaan miettiä, että halutaanko myös videokuvaa sille, että olisi live-podcasteja tai niin kuin tuommoisia niin kuin onko ne podcasteja myös, kyllä, eikö ne? No, ne on niin kuin videopodcasteja. Niin, videopodcasteja, kyllä. Että just panostetaan äänenlaatuun, kuvanlaatuun, tuotantoon panostetaan siinä mielessä, että suunnitellaan jo kuukausia ennen sitä niin kuin itse ohjelmaa, sitä kuukauden mittaista ohjelmaa, että mitä eri ohjelmia, mitä eri segmenttejä, mitä eri sisältöä muutakin kuin tuommoisia niin kuin puheohjelmia siinä tulee. Mun mielestä tässä on tosi tosi
hyvä potentiaali kasvaa, niin paljon potentiaali kasvaa ammattimaiseksi niin kuin produktioksi. Mm. Ja mun mielestä tälle on tietyllä tapaa kysyntää ehdottomasti. Ja jos tämän tekee just oikein, ja siinä mielessä, että tämä ei ole pelkästään niin kuin muslimeille, mitä mä korostan siinä, on sitä, että se olisi myös tosi mielenkiintoista katsottavaa niin kuin ihmisille, jotka on kiinnostunut islamista tai ei tiedä, mitä Ramadanin tapahtuu tai what's joo, siis todellakin, että se niin kuin, se, siinä pitäisi olla kaikkea vähän niin kuin kaikille. Ja siinä on niin kuin market value, tässä on niin kuin myyntiä myös niin kuin meidän ei-muslimi suomalaisille ihmisyyden veljelle ja siskoille niin sanotusti, että ne pystyy. Ja olisi tosi kiva niin kuin tehdä erilaisia challengeja kanssa. Et, niin kuin mä näkisin, että voisi tehdä paljon mielenkiintoisia sellaisia niin kuin dokkareita ihmisistä, jotka haluaa tehdä paasto-challengein tai sitten niin kuin kiertää eri moskeijoita, vähän niin kuin esitellä, tehdä hienoa vaikka videomateriaalia, tällainen moskeja, tällainen imam, vähän resitaatio, ja sitten vähän afterthoughts, adventure-tyylillä, niin kuin näyttää eri mestoja, ja sitten kiertää vaikka kaupunkeja, koska okei, Helsingissä suuri, tai yksi iso osa muslimista asuu Helsingissä, ja ne tietää suunnilleen kaikki isommat mestat täällä, niin sanotusti. Sitten löytää vähän niin kuin pienempiä mestoja, sitten löytää Jyväskylässä. Siis mä oon miettinyt pitkään, että olisi kiva Ramadan, tehdä. Jos ei ole covid, ja me ollaan, niin, road otetaan trip. Molemmat, tiedätkö, vapaata, ja lähdetään kiertelemään Suomen moskeja. Se olisi niin kuin viikon road trip, se olisi tosi kiva. Et nyt kun vielä on niin kuin suht koht ok sää Ramadanin aikaan, kohta me mennään lähemmäs ja lähemmäs talvea ja kevättä, sellaista alkukevättä, niin ei ole enää ehkä niin mielekästä. Mutta nyt tiedätkö, niin kuin, jos miettii, okei, tänä vuonna Eid on joku 20. jotain, se on ensi vuonna jotain niin kuin toukokuun 10.11. jotain tuollaista 12. päivä ehkä, niin silloin kevät on jo aika kaunista kuitenkin. Niin silloin on makeet mennä ympäri Suomea, tietsä. Sä menet, on niin kuin tosi paljon pienis jossakin Seinäjoella on joku moskeja, ja sä menet jonnekin just tuota Pohjanmaat, menet Vaasaan, Seinäjokeen, sit tuut jonnekin itäiseen Suomeen, menet Joensuuhun ja menet Pohjois-Pohjanmaahan ennen sitä. Tehdään kolme jaksoa, kun täällä on joku ei Helsinki tarvitse oman viikon, vitsi. Niin? Siinä menee niin kuin puolet ajastaan vaan sitä. Mutta sekin olisi tosi jännää, niin kuin, että käydä eri moskeissa, rikkoa paastoa. Ja sit tulisi, niin kuin mä näkisin, että tuossa tulisi niin kuin tosi hyvää footagea. Mun mielestä joo. Ihan vörtti. Että pitää saada vaan rahoittajia ja kaikki niin kuin kondikseen. Mutta hei, tuo on mun mielestä worth of crying. Joo, todellakin. Mun mielestä siis kyllä niin kuin joku OKM, opetus- ja kulttuuriministeriö, kyllä ne niin kuin tukee tällaista toimintaa mun mielestä. Siinä on ainakin saumat hakee ja on noita rahoittajia, myös yksityisiä tahoja, musta on. Kyllä. Nyt mä menen tämmöiseen henkilökohtaiseen kysymykseen siinä mielessä, että oot 17 vaimoa, ei läppä. Mikä sun Ramadan tavoitteet on? I had to drop it. Ei. Ramadan tavoitteet. Mulla on jotain ihan konkreettisia tavoitteita. Mä pyrin... Ei tarvitse kaikkia sanoa, mutta sä voit sanoa joitain semmoisia generisiä tai silleen. No siis Koranin lukemiseen liittyvä tavoite pyrkii niin kuin, lukee ainakin kaksi niin kuin khatem, eli niin kuin lukee Koranin kannesta kanteen ainakin kaksi kertaa. Suht koht kunnianhimoinen mun aikataululla. Ja, no siis tarawih-rukouksia kotona. Se on ollut haastavaa just ton unen vuoksi, mut sit mitäs? Ehkä niinku tossa nyt on sellaiset niinku konkreettisimmat. Ehkä just mitä mä oon miettinyt nyt tässä viime päivinä tosi paljon on se, että millä tavoin tätä miettii aina joka Ramadanina, mutta just se, että pohtii vielä syvällisemmin, että millä tavoin tulee ulos tai niin kuin astuu ulos tästä Ramadan kuukaudesta ja ylläpitää sitä tietynlaista askeettisuutta, hengellisyyttä, niin kuin yhteyttä. Et miten pystyy jollakin tapaa varmistaa
ja tota, mahdollistaa sellaisen yhteyden ja niin kuin vähentää sen mahdollisuuksia, että niin kuin homma menee blörinäksi. Mm. Olisiko tuolla joku hyvä termi? Mä just mietin tässä post-Ramadan stress syndrome. Niin just. Näin. Mut sehän, kuitenkin 30 päivää on pitkä aika. Joo, yksi 12 osa vuodesta. Niin. Ja miten sä niinku strategioit yleensä niinku Ramadanin aikaa? Onko sulla muuttunut jotenkin strategiaa? Mulla on silleen aluksi vähän easy ja sitten niinku keskivaiheelta alkaa vähän koventaa sitä tahtia tai tälleen. Tai silleen, tiedätkö, mitä meinaa, että yleensä menee, kun aikaisemmin itsellä on ollut silleen, että ekat päivät on ollut tosi innoissaan sitten niin jossain viidennessä burnout. Päivässä. Viidennessä päivässä sä katsot vaan sarjoja ja nukut ja rukoilet just ei ne perusrukoukset, että se on mennyt siihen. Kyllä. Siis yksi asia, mitä mä oon miettinyt tosi paljon nyt, on just toi, kun sitä hotkii tosi paljon safkaa, ja mä muistan, sä taisit sanoa jossakin viime tuota keskustelussa, että sitä syö silmillä eikä suulla, niin se oikeasti väsyttää tosi paljon, niin se on yksi semmoinen strategia, mihin mä oon pyrkinyt, siis mä I have failed miserably, tiiätsä, kyllä mä syön aika paljon mun silmillä, mutta sit on vaan siinä, että jotenkin vähentäisi niinku tota väsymystä, ja se antaisi just energiaa tehdä kaikkea produktiivista, jos söisi vähän viisaammin. Mut noin niin kuin yleisesti... Vastuminen on se helppo osa, se on se syöminen, mikä on vaikeet. näin se on. Se on niin kuin only Northern Europe problems vähän niin kuin, tiedätkö? Mut tota, joo, noin niin kuin yleisesti pyrkii mahdollisimman tasaiseen suoritukseen. Jos niin kuin mieltää Ramadanin urheilusuorituksen, niin pitää melko tasaisesti hoitamaan tämä urakka. Ja joskus se on niin kuin asioiden, olla tekemättä asioista on jo tekemistä, niin kuin olla syömättä on tekemistä myös. Se onhan se, ehdottomasti. Syöminenkin on. Tuleeko tähän sulle loppuun joitain asioita, mitä sä haluttu, niin kuin, mitä ei ole kysytty tai haluttu tuoda esille? Jäikö jotain kertomatta niin sanotusti? Nostaa esille, mitäs mä haluaisin nostaa esille. Tää oli aika rento, hyvä. Keskustelu rullasi niin kuin se aina rullaakin, kun me puhutaan. Ei kai siinä mitään. Just toivon kaikille siunattua loppukuukautta, loppuramadania ja että ihmiset jollakin tapaa hyötyy myös tästä erilaisesta ja erityisestä ramadanista. Tämä voi opettaa meille paljon just kärsivällisyyttä ja meidän pitää olla kärsivällisiä meidän läheisten kanssa kotona. Meidän pitää olla kärsivällisiä ehkä sen kanssa, että on taloudellista ahdinkoa, pitää olla kärsivällinen ruuan suhteen, että kun paastotaan, niin tämä on niin kuin mahdollisuuksien aikakausi tietyllä tapaa. Ja sitten tämä on myös mahdollisuuksien aikakausi etenkin niille, joilla on muuttunut elämäntilanne merkittävästi koronan takia. Tämä on niin kuin tietyllä tapaa sellaisen niin kuin sielun tutkiskelun aika, niin kuin noin yleisellä tasolla. Mahdollista oikeasti reflektoida aikaisempia tekemisiä, niin kuin jo tähän astista elämää, mitä on tehnyt, mitä on saavuttanut, mitä haluaisi saavuttaa vielä, niin tässä on tosi hyvät saumat tuollaiselle reflektoinnille. Niin se on ehkä sellainen, mitä meidän kaikkien tulisi pyrkiä tekemään. No niin kuin aina, niin kuin noin yleisestikin aina, mutta siis ehkä nyt varsinkin tämän Ramadanin ja sitten myös tämän korona-aikaan vielä mahikset tällaiselle reflektoinnille. Se on totta, että monesti me eletään, mutta sitten me ei vaan niinku mietitä, että ketä me ollaan siinä elämässä, vaan mennään vaan sen mukaan ja ei niinku, joskus pitää vähän niinku pysähtyä ja
katsoa ympärille, että mitä tässä nyt tapahtuu ja mitä tässä nyt ollaan tekemässä, eikä vaan, vaan niin kuin pistää laatikoita laatikon päälle, vaan katsoa, että okei, mitä mä oon oikeasti tässä rakentamassa, mihin tämä johtaa mua, onko tässä hyvä olla fyysisesti, kyllä, henkisesti, taloudellisesti, niin kuin näiden hyvinvointi. Ja monesti niin kuin, ehkä se niin isoin syy, miksi Ramadan on just se, että me laiminlyödään meidän henkistä puolta, me voidaan pahoin, niin tämä on semmoinen niin kuin mahdollisuus niin kuin katsoa vähän sen perään, että voi henkisesti, hengellisesti hyvin. Todellakin. Todellakin. Sellaista se on. Te kuuntelette pintaa syvemmälle. Hei, mikä snapshot? Okei. Okay. Metsi nappasi kuvan. Okei, okay, ei mitään, Hyvät kuuntelijat, te kuuntelette pintaa syvemmälle. Muttakin kanssa, ja tänään vieraana on Hundera, a.k.a. Ali Assefa. Ja tämä on nauhoitettu aikaisemmin, ja tulee ekaa kertaa sitten nyt, kun te kuuntelette tässä Ramadan radiossa, ja sitten viikon päästä about, niin tästä tulee se videokeskustelu, niin näette meidän agenttiluukit, mun ja Alin agenttikeskustelut. Jos ei muuta, Ali, niin mä toivon kaikkea hyvää. Mä toivon, että Ramadan on antoisa sulle, ja toivon, että tulen lisää sun resitaatioita meidän Ramadan radiossa. Ja mä toivon, että sä kaikki, jotka on tämän Ramadan radion takana, kuuntelijat ja suunnittelijat ja tukijat ja whatever, kaikki, jotka on tämän messissä, jopa se Pekka, joka kuuntelee jossain, en mä tiedä, Hämeenlinnassa, mä en tiedä miksi mä otin Hämeenlinnan, niin mä toivon, että Jumala siunaa jokaista ja antaa hyvän elämän, niin sanotusti. Todellakin. Kiitos. Todellakin. Amen. Jos ei kiitos muuta, sun. Niin me nähdään ja ollaan yhteydessä. Assalamu alaikum. Aikum, assalamu alaikum.